Tervetuloa Digimarkkinointiduden pariin. Tähän alkuun tämmöinen pieni nosto täältä Kotistudion puolelta. Eli tämä jakso on kuvattu tammikuun 2026 lopulla ja sen aihe liittyy tämmöiseen projektiin, joka toteutettiin joulukuussa 2025 jakson vieraan kanssa yhteistyössä. Eli älä ihmettele, kun kesken jakson saatan nostaa asioita esiin, jotka liittyvät siihen kehitykseen, mitä on tapahtunut tässä jakson kuvauksesta eteenpäin noin 3 kuukautta, eli tänne huhtikuuhun 2026, sillä siinä aikana on kerennyt tapahtua jo aika paljon edistystä ja tullut hyviä asioita toteutettua tuolla sosiaalisen median maailmassa, johon tämä projekti itse asiassa liittyykin. Eli pidemmittä puheitta, ei muuta kuin jakson pariin. Kiitos kun olet kuuntelemassa. Tervetuloa Digimarkkinointiduden pariin. Minä olen Aatu Junttila, Digiverstas Oyn yrittäjä, digimarkkinoinnin ammattilainen ja intohimoinen tarinankertoja. Tämänkertainen aihe poikkeaa hieman aiemmista jaksoista, nimittäin vuoden 2025 lopulla Digiverstalla oli ilo ja kunnia hostata matalassa majassaan opinnäytetyön tekijä. Hänen kanssa vietettiin NS-intensiiviviikko, jonka aikana taputeltiin hänen opparinsa toiminnallinen osio maaliin ja se liittyy sosiaaliseen mediaan. Jakson ajatuksena on siis käydä prosessi sekä nämä tulokset läpi yhdessä ja samalla keskustella vähän sosiaalisen median mielenkiintoisesta maailmasta. Me tullaan tässä jakson aikana katsomaan näihin läppäreiden näyttöihin normaalia enemmän, niin ei tarvitse ihmetellä, mutta sitä kautta me saadaan ennalta pureskeltuja ajatuksia välittymään huomattavasti paremmin teille kuulijoille. Mutta ihan alkuun alun hypetystä, joka kuuluu yleensä näihin setteihin, ei sovi tietenkään unohtaa missään nimessä. Eli hyvät kuulijat, tänään meillä on studiossa mies ja näyttävästi firman merchiin itse asiassa pukeutuneena, jonka kanssa ollaan tunnettu ihan tuolta yläasteelta saakka. Hänen kanssa on nuorena tullut pelattua loputtomiin videopelejä, hypittyä kesäyö trampoliinilla ja duuneltua useampia luovia prokkiksia yhdessä. Häneltä löytyy mielestäni erityisen paljon silmää still- sekä videokuvan laadukkaaseen nappaamiseen ja siitä eteenpäin editointiin suunnittelua unohtamatta. Intensiiviviikon aikana omaan silmään paistui myös jotenkin loputtomalle vaikuttava into ja sinnikkyys toteuttaa se tehtävä, johon on päätetty lähteä. Se on piirre, jota ei aivan jokaisesta löydy, joten sanoisinko, että tässä on tulevaisuuden luovalle kentälle kova sana. Hyvä ystäväni Arttu Arasta ja Arakonda Piiroinen. Onhan näitä nimiä kyllä. Tervetuloa Arttu, tervetuloa. Terve. Mahtava juttu, että päädyit vieraaksi tänne ja mahtava juttu, että lähdit tekemään opinnäytetyötä meikäläisen firmalle ihan alkujaan silloin viime syksyn lopulla. Kyllä, tämä kävi oikein hyvin mullekin, että sun kautta pääsin oikeastaan opparin tekemään ja sullekin sitten vähän hyötyä tästä jollain tapaa. Tämä oli tämmöinen molemminpuolinen vaihtokauppa, joka sopii hyvin. Me viime kesänä juteltiin siitä, että voitaisiin kehitellä jotain yhteisjuttuja ja sitten Arttu heitti, että mulla on opinnäytetyö, minkä mä voisin tulla tekemään firmalle. Joo, siitä kohtaa sitten alettiin puhumaan ja sitten sovittiin, että no perhana, sä otettava sitten tämmöinen intensiiviviikko tuolla Tampereen päässä, että saadaan oppari käyntiin ja saadaan tehtyä sulle siihen se. Ja aika hyvin nopeasti tultiin jopa tähän lopputulokseen. Että Kyllä. se oli niin kuin oikeastaan saman tien, kun juteltiin siitä, että jos siisti tehdään jotakin videoprokkista, niin saman tien, että tähän helvetti sulle oppari. Kyllä, ja se sopii oikein hyvin mullekin tarkoitusperiin, koska mulla on tuo sosiaalisen median kehittäminen käynnissä ja sitten sulla on kuitenkin opinnoissa sellaisia juttuja, missä keskitytään sosiaalisen median juttuihin ja tämmöiseen lyhyt videotuotantoon ja markkinointiin niin edelleen. Niin sopii oikein hyvin, mutta mua kiinnostaa tähän alkuun tietää ihan siis sun omin sanoin, että kuka olet, mistä sä tuut ja miten sä päädyit tosiaan tekemään Digiverstalle tätä opparia. Joo, eli mä oon Arttu Piiroinen, 27, alun perin Kuopiosta. Nykyään asun Joensuussa ja opiskelen siellä ammattikorkeakoulussa media-alalla, jokahan siis liittyy ihan täysin näihin somehommiin sitten. Sitten Aatulle tulin tekemään näitä hommia, niin kuin äsken käytiin läpi, että ollaan tunnettu nuoresta pojasta lähtien yläasteelta ja siellä koko nuoruus sitten vietetty yhdessä ja tehty juttuja ja näin. Tai jotenkin tämä tämmöinen yhteinen prokkis tuli niin luontevasti sitten, että lähdettiin suorittaa tämmöinen projekti tällä kertaa. Tämä on hyvä siitäkin mielestä, että tämä on molemmille niin mielenkiintoinen aihe, että tästä saatiin aika hyvä setti tehtyä. Joo. Siinä nimenomaan kiteytyy toista vielä sen, että Arttu sai siitä hyvin ton
opparin toiminnallisen osan tehtyä itselleen hyvin näppärästi ja hyvin lyhyessä ajassa loppuunsa pakettiin, jonka kautta sitten pystyy jatkaa se opparin tekoa loppuun saakka, mutta mä sain myös samalla sitten omalle firmalle ja omalle henkilöbrändille luotua pohjaa lisää tuonne someen ja vähän kokeiltua erityyppistä kontenttia, mitä on ehkä silleen yksin, kun lähtee tekemään, niin vähän hankalampi toteuttaa tyhjästä versus se, että on joku auttamassa, joka ymmärtää näistä asioista myös melko syvällisesti, niin siitä on äärimmäisen paljon apua. Hyvin tämmöinen win-win situation. Kyllä, Koko se on ihan suoraan voitto Kyllä. tapaus. Tälleen vielä taustana pikkusen, niin me Aran kanssa nuorena tunnettiin silloin yläasteelta saakka ja tosiaan niin kuin mainihin, videopelejä tuli pelailtua aika paljon ja vähän enemmän kaikkia eri videopelejä yhdessä. Ja Kuuluu asiaan nuoruuteen. Kyllä. Varsinkin tälleen, kun jonkin asteista ehkä nörtteyttä löytyy luonteesta varmaan molemmilta, niin se oli oikein hyvä tämmöinen bondaustapa. Ja sitten siinä tuli myös itse asiassa sieltä varmaan ensimmäisiä videoeditointijuttuja sullakin elämään mukaan. Tuli editoitua nimittäin pelivideoita aika paljon. No en mä tiedä paljon, mutta kuitenkin jonkin verran. Että siitä oikeastaan lähti se kipinä tähän koko hommaan periaatteessa. Joo, eli se on nuoresta pitäen ollut. Editoinut niin kuin oikeasti nuoresta asti. Joo. Ihan teinistä. Joo, mä muistan kun me pelattiin videopelejä, niissä piti olla tietenkin mahdollisimman hyvä ja kilpailla keskenään. Sieltä saatiin hyviä klippejä, niistä pystyt sitten tekemään edittejä siinä tietokoneella. Huuskun hyena tietokoneita aina kun oli oliko Sony Vegas Pro joku? Juu, Vegasilla tehtiin, joo. Edittiohjelma oli laillisesti imutettu netistä käyttöön tietokoneelle ja saatiin hyviä edittejä. Ehkä niitä jossain YouTuben syövereissä vieläkin on tälleen piilotettu. Vitsi, löytyisiköhän vielä? Saattaa vielä löytyä. Joo, tuli vaan nyt mieleen, että niitä tuli sieltä lähtien tehtyä näitä videohommia, mutta siitä on ihan niin kuin luonnollinen kaari tähän ja mä en ole yhtään yllättynyt, että sä oot lähtenyt tämmöiselle alalle sitten niin lopulta. Kyllä. No se kuulostaa kyllä just sille niin kuin se on mennyt ja meillä tarinaa varmasti riittäisi kerrottavaksi nuoruudesta lähtien hyvin paljon, mutta ihmisiä todennäköisesti ei niin paljon meidän elämäntarina kiinnostaa ainakaan tämän meidän yhteisen setin osalta, kun videopeleistä puhutaan. Mutta heitä kiinnostaa varmaan, että miksi me tehdään tätä podijaksoa nyt. Joo, eli mä tulin tekemään tänne tämmöisen wrap-upin tästä koko prosessista ja tämä voi sitten linkata sinne mun opinnäytettyön loppuun. Ja sitten oli hyvä, kun Aatu on tietenkin näitä podeja tehnyt aiemmin, niin tämähän menee oikein luontevasti, että mä tuun sitten yhden jakson tänne ja puidaan läpi, että mitenkä meni koko setti ja analysoidaan vähän, miten noissa eri someissa on toiminut nämä videot. Kyllä, ehdottomasti. Ja tää podi oli semmonen, että mä muistelen, että mä ehdotin sitä, että tehdään tästä podijakso, niin sä saat siitä semmoisen tiivistelmän sinne opparin loppuun. Saadaan käytyä tää vähän niin kuin ympyrä sulkeutumaisesti loppuun. Ja sitten mä saan siitä yhden podijakson ja sit sä mahdollisesti opit myös tästä jotain itsellesi, kun mä oon oppinut sulta nyt tässä tämän prosessin aikana videotuotannosta ja tämmöisestä, niin sä opit sitten tästä niinku podinteon käytännön puolesta, että on aikaisemmin tällaista omin sanojen mukaan tehnyt. Ja ylipäätään, kun siinä oli siinä oppariprosessissa, kun olit meikäläisen luona käymässä, niin tarkoituksena myös vähän niin kuin jakaa tietoa omilta osaamisalueilta. Kyllä. Että siinä tuntuu, että itse ainakin opin aika paljon sen viikon aikana. Se oli heti, kun sä sanoit, että tehdään podijakso tästä. Mä olin, että jes, tehdään tää. Ja sitten mitä sanoit kanssa, että hyvin paljon ollaan toisilta opittu. Siis sen viikon aikana tuntui, että mä sain Aatulta niin paljon tietoa eri asioista ja sitten toisaalta mä annoin taas Aatulle tietoa, mitä mä tiedän. Ja se oli semmoista niinku tavallaan tradea koko ajan toistemme kanssa. Joo, ja se oli ehkä parasta antia. Niin, some-sisällön lisäksi se, että sai niinku jakaa tietoa ja oppia toiselta. Kyllä. Vähän niin kuin oman niche-osaamisen piiristä. Niche eli niche. Osaamista. Ja kaikkihan alkoi käytännössä siis silleen, että Arttu saapui maanantaina bussilla Tampereelle bussiasemalle, meni hakemaan äijää ja hän istuu autoon ja sanoi, mä oon muuten kipeänä. Ensimmäistä kertaa tänä vuonna ja nyt on joulukuu. Tämä on koko mun opintojen tärkein viikko ja mä oon kipeänä. Ai kyllä, siis sinne, mikäs päivä mä tulin sinne? Se oli maanantaina illasta. Joo, kyllä, illasta joulukuussa oli tuolla. Bussiin lähdin ja oli silleen, että ai vitsi, että on vähän omituinen olo, että enkä mä nyt ole oikeasti tulossa kipeäksi. Ja sitten Tampereelle saavuin siinä pitkän bussimatkan jälkeen ja istuin autoon ja ajattelin, että ei hitsi, että mä oon oikeasti kipeänä. Että miten voi olla mahdollista, että vuoden tärkein viikko ja mä oon kipeänä. Niin kuin aloo. Ja no,
Ei siinä mitään, lähdetään Aatun luokse ja Apteekin kautta apteekin kautta. hakemaan Jo. kaikki mahdolliset tropit, mitä vaan irtoaa, Kyllä. että saadaan mies toimintakykyiseksi. Kyllä näin, ja sitten ei mitään, otetaan lääkettä naamariin ja sitten laskee kuume ja vähän paranee olo. Ja koko viikko oikeastaan mentiin sillä, että aamulla tankataan täyteen lääkkeitä ja sitten tehdään hommi. Niin, sitten ihmetellään, että vitsi kun on hyvä olo jotenkin tälleen hetken ja sitten vaan painetaan sen varjolla niin pitkään kuin vaan jaksaa ja niin hyvin kuin jaksaa. Niin Kyllä. se meni lopulta oikein hyvin. Meillä oli kuitenkin niin kuin, sitä toistoa sieltä tai tekemistä sieltä maanantai-illasta ihan sitten sinne perjantai-aamuun saakka. Torstai-iltaan perjantai-aamuun, niin kyllä siinä oli aika intensiivistä hommaa. Miten se prosessi sitten niin kuin meni, jos miettii silleen, että tämä niin kuin meidän koko opparityö tai tämä työskentely yhdessä, niin miten se prosessi kulki niin kuin stepeittäin läpi? No siis sehän meni silleen, että yhdessä alussa pidettiin palaveri etänä, että mitä me tehdään, suunniteltiin vähän näitä videoita ja meillä taisi tulla 8 videoa, eikö vaan? 8 videoa lopulta, mutta ideoitahan meillä oli. Niin Ideoitahan meillä oli siis ihan... Siis puhutaan varmasti niin kuin sieltä ehkä joku 3, 4, 50 ideaa erilaisiin videoihin. Sitten valittiin sieltä parhaat ja itse asiassa mun oppareja varten otettiin 3 eri kategoriaa, minkälaisia videoita tehdään. Eli niitä oli huumori, informatiivinen ja sitten brändi-ilmeen kehitys. Kyllä, vähän niin kuin tälleen löyhästi ajateltiin, että mitkä ne vois olla ne osa-alueet. Joo. Sitten ettei tehdä kaikkia samantyylisesti, vaan yritetään vähän erityyppistä kontenttia luoda. Kyllä. Joo. Ja sitten ajateltiin sitä, että tehdään nyt joku noin 10 videoa, vähän alle, vähän päälle. Monta kerätä, että ei siinä nyt, mitäs meillä oli 3 aktiivista päivää, milloin tehtiin periaatteessa videoita, niin siitä se lähti, että semmoisella idealla ja no sitten saavuin Tampereelle maanantai-iltana ja siinä vähän katseltiin, mitä tehdään huomenna ja sitten seuraavana päivänä heti hommi. Kuvataan ekana, tai laitetaan studiot pystyyn, niin sanottu studio, ja kuvataan ekana ja Aatu puhuu siinä, esiintyy ja näin. Ja sitten sen jälkeen, kun ollaan päivän kuvaukset tehty, niin illasta editoidaan saman tien valmiiksi. Niin sitten helppo seuraavana päivänä aloittaa uudestaan tavallaan puhtaalta pöydältä. Mielestäni toi on niin kuin tämmöisessä työskentelyssä ihan todella hyvä tyyli tehdä. Että tekee yhtenä päivänä kaiken valmiiksi. Tietenkin jos sun kuvaukset kestää 10 tuntia, että sä et niin kuin oikeasti kerkeä sitten illalla enää editoimaan, niin se ei ole sitten tietenkään hyvä, mutta tolla idealla kannattaa. Tämä oli mun mielestä myös hyvä lähestymistapa tämän tyyppiseen projektiin varsinkin, jossa on myös se niin kuin iteratiivinen luonne, että tehdään jotain ja sitten opitaan siitä ja voidaan sen jälkeen heti seuraavana päivänä ottaa vähän niin kuin oppia käyttöön. Eli sitten kun ne videot oli kuvattu, niin sitten editoitiin ne suoraan illalla ja jatkettiin seuraavan päivän haasteisiin, eli uusiin videoideoihin. Ja tehtiin ne myös alusta taas. Laitettiin tarpeiden mukaan NS Studio pystyy, riippuen siitä, että mikä video on kyseessä ja minkälaiset jutut siihen tarvitaan. Mutta käytännössä sen jälkeen saatiin Buranan voimalla viikon läpi painettua, saatiin 8 videota tehtyä kokonaan valmiiksi ja mitäs sitten sen jälkeen tapahtui? No sen jälkeen suunniteltiin nuo julkaisuaikataulut, että milloin julkaistaan. Ja ne taisi olla silleen, että keskiviikkona ja sunnuntaina, oliko ne? Ja se oli torstai ja sunnuntai. Oli päivät, milloin julkaistaan videoita. Kyllä. Aina. Eli sitten taisi olla vuoden ensimmäinen päivä, kun lähdettiin ensimmäinen julkaisemaan. Ja siitä sitten tuolla samalla radalla. Ja julkaistiin 2 videoa viikossa ja kohta analysoidaan, että paljon tuli näyttökertoja ja niin edelleen. Niin, kyllä. Se meni just näin. Me otettiin aina silleen, että 1 video ja laitetaan se sitten kaikkiin kanaviin, minnekä on tarkoitus. Ja mulla oli se itse asiassa vetovastuu siitä kokonaan, että Artun kanssa suunniteltiin ja sitten projektin toteuttaminen ja tämmöinen niin kuin maaliin vieminen julkaisemisen osalta oli mun hyppysissä. Mä vältin samalla siinä vähän niin kuin muun matskun postaamista mahdollisimman paljon. Mä taisin itse asiassa en vuodenvaihteesta, vaan mä aloitin ehkä siinä välipäivinä sen postaamisen. Ja sitten vältin muun materiaalin postaamista sen takia, että se mahdollisimman vähän vaikuttaisi näihin tämän testin tuloksiin. Ja siinä ihan hyvin onnistuttiin. Siinä oli yksittäinen body-jakso, joka julkaistiin, koska kuukauden lopussa aina viimeisenä perjantaina on ollut tapana julkaista näitä podcasteja, niin siitä tuli sitten muutama lyhyt video ja totta kai YouTube ja Spotifyn puolelle se kontsa, mutta pääasiassa pyrin siihen, että julkaisen just näitä videoita, mitä on yhdessä tehty Artun kanssa, että saadaan sitten siihen oppariin
kuitenkin semivertailtavaa dataa. Totta kai hyvin vaikeaa on löytää yritys, joka toimisi niin tyhjiössä, joka tekee somea, että ei postaisi mitään siinä aikana muuta kuukauteen, mutta tässä pyrittiin kuitenkin mahdollisimman hyvin niin kuin, mahdollisuuksien mukaan tekemään niin. Kaikki toteutetut videot julkaistiin 3 eri alustalla. Niissä oli valmiina NS tuo brändi, eli digimarkkinointi Dude, se mitä nytkin seuraat tässä kun kuuntelet. Ja se toimii, miten se nyt niin kuin sanoisi, Digiverstaan kasvoina tuolla sosiaalisen median puolella, joten sitä käytettiin niin kuin luontaisesti sitten tässä fronttina Artun opparille, ja minähän siellä hypin käytännössä videoilla ja tein itsestäni huvia ja vähän informatiivista ja sen semmoista, että yritetään rakentaa henkilöbrändiä. Ne alustat, mihinkä postataan, on Instagram, TikTok sekä YouTube, ja YouTubessa totta kai Shorts-videoiden puolelle, eli pystyvideoita, kun lyhytvideoista on kysymys. No se on just näin. No miksi me sitten käytetään näitä 3 eri kanavaa yhtä aikaa? Toi mun mielestä hyvä kysymys, ja siis ihan yksinkertainen vastaushan siihen on se, että niihin postaaminen on helppo tehdä ensinnäkin samaan aikaan, kun käytetään useampaa kanavaa kerralla, ja sillä saadaan niinku hyötynä laajempi näkyvyys kokonaisuudessaan kuin mitä jos me postataan johonkin tiettyyn kanavaan pelkästään. Ja sen takia mä oon lähtenyt siihen strategiaan ihan alun perinkin tuon henkilöbrändin kanssa. Ja se oli tosiaan olemassa jo aikaisemmin, niin se oli helppo mennä siihen samaan muottiin tämän kanssa. Ja ylipäätään mä aina yritän ajatella niin, että etukäteenhän on mahdoton tietää, minkälainen sisältö toimii missäkin kanavassa. Jonkinlaista hunchia voi olla, mutta täydellisyydessä on tosi vaikea sanoa, että mikä tulee toimia. Ja se itse asiassa nähtiin myös tässä testissä ja siitä kohta tuloksista lisää. Mutta tosiaan se on ollut aikaisemmin jo olemassa se strategia. Joo, eli tässä on muutamia syitä, mitä me listattiin ja mitä Aatu sanoikin jo äsken. Jokaisessa kanavassa on lähtökohtaisesti hieman eri yleisöt, joten sisältöjen peitto on paljon parempi. Tietenkin, jos sä julkaiset TikTokiin jotain, mikä ei välttämättä nuorille sovi, niin ei se välttämättä siellä ole hyvää, mutta saattaa toimia sitten Instagramissa. Näitä on kuitenkin onneksi laitetaan laajasti joka kanavalla. Sitten on etukäteen on hankala omaa mutua syvällisemmin tietää, millainen sisältö toimii missäkin kanavassa. Digimaailma menee jatkuvasti siihen suuntaan, muun muassa tekoälyn kehityksen seurauksena, että yksittäisiä luojia tai brändejä arvioidaan laajemmasta kuvasta halki eri alustojen. Enemmän näkyvyyttä useammalla alustalla tarkoittaa, että luoja tai brändi on uskottavampi kokonaisuutena. Ja se on just näin. Siis mä näen tämän asian niin kuin tämmöisenä kokonaisuutena itse, ja sille mä oon perustellut itselleni, minkä takia käytän omaa aikaani siihen, että rakennan useampaa eri alustaa. Kyllä. Sitten on usean eri alustan näkyvyyden rakentaminen on fiksua myös siksi, että jos joskus jokin alusta vaikka kaatuu tai bännätään tai mitä tahansa, siinä ei mene kerralla kaikki kupit nurin. Tämä on oikeasti tärkeää, että on niitä some-alustoja, mitä sä käytät oikeasti. Et vaan pistä yhden kanavan alalle että pelkkää TikTokia tee vaikka. Niin, ja se on monesti niinku tämmöinen virhe myös, mitä jotkut niinku yritykset tekee siinä lähestymisessään. Ja en puhu siitä, että se olisi virhe pelkästään, että keskityt yhteen kanavaan vaan siksi, että sulla on niinku resurssit vaikkapa tehdä vaan yhtä kanavaa kunnolla. Se on silloin parempi kuin ei tekisi mitään. Mutta se, että jos sä pystyt tekemään niin kuin minä tälleen hyvin kevyesti esimerkiksi kontenttia useisiin eri kanaviin, niin siinä kohtaa se kannattaa ehdottomasti, koska nimenomaan nämä eri alustat, eri kosketuspinnat, niin ne ei ole loppujen lopuksi sinun käsissä. Eli sulla yrityksellä täytyy olla vähän niin kuin semmoista fallbackia ja semmoista reachia vähän niin kuin laajemmin eri alustojen välillä, johon tällainen lähestyminen toimii oikein hyvin. Tuo voi lisätä tuohon listaan myös vaikkapa verkkosivuston, jonka yrittää rakentaa samaan aikaan, tai sitten audioalustat, kuten vaikkapa Spotify tai Apple Podcast ja tälleen. Niin ne kaikki palvelee toisiaan tolleen niin kuin riskien pienentämisen näkökulmasta. Kyllä. Sitten vielä lopuksi tämä opinnäytettyön näkökulmasta tämä toimii todella hyvin, sillä nyt analysoidaan siis millainen kontentti toimii milläkin kanavalla parhaiten. No just näin, ja sehän se varmaan, että mikä kaikkia kiinnostaa eniten, että minkä tyyppinen kontentti on toiminut ja minkälaisia tuloksia tästä lopulta saatiin aikaa eri kanavien välillä. Eli mennään noihin tilitason lukuihin ja sitten ihan kanavien eroihin, että millä tavalla on toiminut. Että kyllä aika syvää analyysiä on tässä. Joo, silleen, kyllä siinä, että siihen saakka, että
että näitä pystyy kuuntelemaan eikä tarvitse nukahtaa samalla kun puhutaan, niin yritetään kuitenkin sillä tasolla pysyä, niin se on ihan hyvä lähestyminen. Mutta ihan ensimmäisenä niin kuin isossa kuvassa sanoisin, että katsotaan sometilien muutoksen vertailua, jota varten me otettiin kuvakaappaukset siitä alkutilanteesta, sieltä minun eri somealustojen ihan siitä etusivulta ja sitten lopputilanteesta, profiilinäkymästä. Eli jos nyt tällä hetkellä katsot tätä podia videona, niin me heitetään nyt näytölle alkutilanne, joka on 18.12.2025. Jos kuuntelet, niin sitten yritetään tässä sanottaa asia mahdollisimman selkeästi. Eli tuosta nähdään tuloksia, mitä siellä on ollut, ja siellähän on käytännössä nytten vasemmalta oikealle näkyvissä Instagram, TikTok sekä YouTube-kanavien tietoja. Instagramissa oli sillä hetkellä 140 seuraajaa, kun aloitettiin tekeminen, tai ennen kuin oltiin postattu yhtään näitä kontentteja. TikTokissa oli 32 seuraajaa, ja YouTube-kanavalla oli sillä hetkellä 7 tilaajaa. Kyllä. Eli aika tämmöinen selkeä alkutilanne ja Hyvinkin alussa oltu. Kyllä. Ja sitten vetästään ruudulta tuo pois tuo näkymä ja laitetaan siihen ruudulle tilalle nyt lopputilanne, eli 22.1.2026, jolloin me otettiin sitten tämä niin kuin analysointi tähän muutoksen osalta. Ja tässä on niin kuin tarkoituksena ollut, että se on noin kuukausi ollut, mitä on postattu nuo sisällöt, ja ne on hetken kerinyt siellä elää ennen sitä, kun jatketaan analysointia. Niin Instagramin puolella seuraajia oli sitten tämän testin lopussa 172, eli jokunen lisää. TikTokin puolella seuraajia oli tullut semireilusti näin lyhyen aikaan ja näin pienellä panostuksella loppuun. 4-kertaistunut suunnilleen. Kyllä, lisää. Ja sitten YouTuben puolella se on about tuplaantunut, toki pienistä numeroista puhutaan, kun se on 7-15 noussut. Eli tiivistettynä Instagramissa 140-172, TikTokissa 32-117 ja YouTubessa 7-15. Siinä on tilaaja- seuraajamäärien muutokset. Ja sitten vielä nopeasti tilanne somekanavista nyt, kun sitä on tullut tehtyä lähes 3 kuukautta tuon podcast-jakson kuvaamisen jälkeen, eli 13.4.2026. Instagramissa on seuraajia 481 kappaletta, eli siellä on tapahtunut oikein hyvää kasvua siitä, mitä tuo podcastin kuvaamisen aikaa oli tilanne. TikTokissa kasvu on ollut itse asiassa suurinta näistä kanavista, ja siellä seuraajia on nyt 1001 kappaletta, ja tykkäyksiäkin on kertynyt yli 10 000 yhteensä. Ja YouTubessa kasvu on ollut aika maltillista, mutta sielläkin seuraajia on saatu kasaan 31 kappaletta. Ja sittenpä takaisin alkuperäisen podin pariin. Otetaan pois tuosta ruudulta nyt toi näkymästä ja käydään tälleen vähän vielä näitä lukuja niin kuin ihan puhemielessä ja puheen kautta läpi tarkemmin. Niin mites meillä Instagramissa yhteensä meni näiden 8 videon osalta? Joo, eli Instagramissa katselukertoja näille kelloille tuli yhteensä noin 35 200. Ja vuorovaikutuksia, eli tykkäyksiä, kommentteja ja jakoja jne. tuli 344 kappaletta. Eli tuosta huomaa, että engage-prosentti oli noin 1%, ja mikä tarkoittaa sitä, eli noin joka 102 kävijä tai näkijä engages jotenkin tuohon kontenttiin. Kyllä, ja kuulijoille, jos engage on vieras sana, niin tarkoitetaan vuorovaikuttamista. Eli sitä, että jollain tavalla niin kuin on vuorovaikutuksessa sen niin kuin sanot, eli sisällä. tykkää, kommentoi, jakaa. Juuri näin. Niin edelleen. Mites YouTubessa? Sitten YouTubessa katselukertoja oli 12 500, vähän vähemmän kuin Instagramissa tietenkin, ja vuorovaikutuksia oli 134 kappaletta. Ja tästä taas nähdään, että tämä engage-prosentti oli hieman yli 1%, ja noin joka 93. näkijä oli jotenkin engageannut tähän kontenttiin. Joo. Kyllä. Kyllä, eli YouTube käyty ja sitten vielä TikTok-kanavatasolla, mitä siellä tapahtui? No TikTokissa näyttökertoja noin 50 000 ja vuorovaikutuksia jopa 2087. Se on aika hyvin. Joo, se on huomattavasti enemmän kuin muilla alustoilla. Joo, ja tässä nähdään, että engage-prosentti oli reilusti yli 4%. Se on todella paljon enemmän kuin noilla muilla. Ja tässä joka 24. näkijä engages tähän kontenttiin. Kyllä, ja siis tämähän on niinku
voidaan sanoa, että tämmöisellä tilillä, jolla on historia vielä aika nuori ja sillä ei ole vielä niin kuin pohjalla ihan hirveästi mitään niin kuin tunnettuutta, seuraajakuntaa ja sitten ylipäätään kokemusta ja niitä näyttökertoja ihmisille, niin toi engage-prosentti 4 on aika kova, voisi melkein sanoa näin. Kyllä. Et joka 24 ihminen, joka siihen törmää, niin jollain tavalla vuorovaikuttaa, niin se on aika kova tulos kuitenkin. Mut mennään kohta siihen, että mitkä sisällöt oli ajurina tässä, Kyllä. niin sanotusti. Mutta kyllä näiden lukujen valossa huomaa, että tämmöisellä aika tosi pinnallisella analyysillä, että TikTokissa oli selvästi eniten liikehdintää. Joo, Että se oli ihan selkeä huomio. Ja se oli myös jotenkin ehkä odotettua, sanotaan näin, mitä me nyt tälleen niin kuin mututuntumalla ajateltiin etukäteen, mutta sitten toisaalta niin kyllä se hieman yllätti, että se kuitenkin oli noin suurta se engagement. Niin, sieltä kyllä. sattui tulemaan ihan hyviäkin tuloksia tietyistä jutuista, niin katsotaan niitä kohta tarkemmin. Mutta sitten, kuten mainitsit tuolla aikaisemmin, niin me jaettiin ne videot tämmöisiin kategorioihin. Ja nyt voitaisiin katsoa vähän sen, että minkälaisia ne kategoriat oli, minkälaisia tuloksia niistä kategorioista sitten tuli niin kuin toisiinsa verrattuna ja miksi me arvioidaan mahdollisesti, että näin olisi voinut käydä tälleen tosi nopeasti mietittynä. Niin kyllä. sanoit aikaisemmin ne kategoriat, Joo, mitkä ne oli? Kategorioita, mitä suunniteltiin alun perin, oli huumori, informatiivinen ja brändiä ja persoonallisuutta rakentava. Joo. Siinä on ne 3 kategoriaa ja ideana oli, että tehdään about saman verran videoita joka kategoria. Ja Kyllä. Siitä lähdettiin liikkeelle luomaan niitä. Sitten toki se, että miksi, niin siihen ehkä niin kuin tälleen kaksijakoinen syy, että haluttiin testata niin kuin samassa projektissa ensinnäkin eroja erityyppisten videoiden tuotantoprosessissa, koska se oli tietenkin tärkeä osa tätä sun opparia siinä, että tässä oikeasti joudutaan tekemään ne sisällöt. Että helppo on katsoa sisältöjä somesta, scrollata tai doom-scrollata eteenpäin siellä ja katsoa, että no kyllähän minäkin pystyisin noita tekemään, eihän se nyt niin vaikeaa ole. No sitten sen huomaan, kun sitä alkaa tekemään, että kyllä tähän menee aika monta eri steppiä, että ne saadaan sitä putkesta ulos, jos niitä yrittää vähän sen huolitella enemmän kuin että ottaa kamera ja postaa. Jep. Niin se oli se ensimmäinen syy ja sitten toisena syynä se, että voidaan vertailla tosiaan erityyppisten sisältöjen välillä tätä tuloksia toisiinsa. Eli tosiaan, niin minkälaisia ne sitten oli ne erot tuloksissa kategorioiden välillä? Joo, eli selkeästi voittajakategoria oli tämä brändiä ja persoonallisuutta kasvattava tai rakentava. Ja miksi? Niin me tiivistettiin tämä niin, että koska näissä videoissa pyritään tutustumaan siihen henkilöön ja jotenkin, että se luoja on haavoittuvaisempi ja jotenkin samaistuttava. Että semmoinen kontentti, missä sä tutustut siihen henkilöön, on jotenkin paljon mielenkiintoisempaa. Kyllä. Ja sitten me tässä ollaan laitettu tälleen, että me ollaan vähän niin kuin Ulla Taalasmaa. Tutkitaan, katsotaan, mitä muut tekee. Niin kuin me kansana ihan niin, kansana, siis niin kuin suomalaiset tai ihan niin kuin ihmisten luonnossakin on se, että muiden ihmisten asiat jostain syystä kiinnostaa ainakin sen hetken, kun scrollailee somessa. Kyllä, ja sitten näistä meidän yksittäisistä videoista, niin 2 3 parhaiten toiminnasta oli tätä kategoriaa. Kyllä, ehdottomasti. Ja sen huomasi nimenomaan siinä, että ihmisiä kiinnostaa se, kun ne kuulee oikeasti, että mitä me kerrotaan kohta, että minkälaisia ne oli ne pari parasta, niin saatte kiinni, että mitä tarkoitetaan. Kyllä. Entäs sitten toiseksi paras? Toiseksi suosituin oli informatiivinen, ja me tiivistettiin tämä niin, että koska toimitaan hyvin niche eli niche, tarkasti rajatulla alalla, niin just tämmöinen digimarkkinointi ja markkinointi ei välttämättä toimi niin hyvin, tiedätkö, kaikille, että ei kaikkia välttämättä kiinnosta. Niin, suuret massat ei välttämättä edes tiedä, mikä on digimarkkinointi. Niin, tai vaikka yrittäjyyteen liittyvä, niin ei kaikkia kiinnosta. Varsinkin TikTokissa on vähän nuorempaa porukkaa enemmän, niin ei välttämättä kiinnosta. Kyllä. Näin. Just näin. Ja sellainen laveampi aiheiden käsittely, niin se on niin kuin tämmöisessä hyvin spesifissä alassa niin vaikea taiteen laji, koska eri aloihin kohdistuu erilaisia odotuksia, sanoisin. Että jos mä toimitaan vaikkapa pankkiirina, heitän nyt ihan hatusta esimerkin, jos mä oon joku pankkiiri ja mä alan tekemään sitten sisältöä siitä niin kuin talousasioista, niin mullahan on siihen niin kuin tietynlainen semmoinen uskottavuus sille alalle suoraan luonnostaan. Kyllä. Tai nyt kun me mietitään, että mä teen digimarkkinointialalle tai markkinointialalle ylipäätään, niin niissä on hieman eroja, jos mietitään suomalaisten suhtautumista vaikka, että pankkiiri tulee kertoa talousasioista tai sitten joku markkinoija tulee kertoa markkinointiasioista, niin
uskallan väittää, että ne markkinoijan sanat ei ole ihan yhtä painavia siinä. Se on. Ja tämä nyt on tämmöinen niin kuin oletus näin, mutta meidän mielestä hyvin keskeinen siinä, että minkä takia on toiminnassa eroja näillä erilaisilla sisällöillä ja informatiivisessa varsinkin. Näin. Mikä se oli huonoiten toiminut? Joo, eli huonoin oli huumori, ja tämä ei tullut jollain tapaa yllätyksenä edes, että tiivistettiin tämä niin, että tämä oli enemmänkin vähän kokeilua ja semmoista hassuttelua ja ei pelätty epäonnistua. Ja sitten tässä on ehkä vähän enemmän se, että millainen huumori toimii mihinkin ja ottaako ne algoritmit sitten tämmöiset videot välttämättä sitä. Vaikka hauskoja videoita oli. Kyllä, hauskoja videoita oli. Mutta ja meillä oli hauskaa tehdä näitä. Meillä oli todella hauskaa tehdä näitä ja me naureskeltiin itse, kun katsottiin uudestaan ja uudestaan lopputuotoksia yhdessä niin niille itse. Mutta tässä on se, että huumori on haastava taiteenlaji ja tämä oli ehkä enemmän tämmöistä niinku kokeilua ja täysin testimielessä tehtyä sisältöä siitä, että voisiko tämmöinen olla sitä, mikä nappaa. Mutta tämä on just tämä, minkä takia näitä testattiin, että meistä tuntuu, että tämä on hauskaa, mutta ei se kaikkien mielestä välttämättä ole hauskaa. Ja sitten siinä on myös vielä toi algoritmin tuoma twisti siihen, että millä tavalla joku kontentti lähtee liitoon, niin siihen vaikuttaa teknisetkin asiat jonkin verran. Kyllä, ja ei pelätty todellakaan epäonnistua. No ei missään nimessä. Itse ainakin ajattelen kaikesta käytännössä, mitä teen silleen, että no harmittaa, jos sen kokeile ja sitten jos joku ei tykkää, niin sitten ei tykkää silleen, että ei maha mitään, se on ikävä, se on ammattihaittoja niin sanotusti. Niin nyt on jo julkisesti nolattu itsensä. Niin, nyt nyt ei mitään väliä enää. Se on just näin, voi mennä koko ajan syvemmälle siihen, kaivaa itselleen kuoppaa koko ajan syvemmälle, koska mitä hävittävää enää on. Se on niin sanottu englannin kielen sunk cost fallacy-niminen termi, joka tarkoittaa siis tämmöinen hukatun vaivan väärinymmärrys. Eli kun olet tehnyt hirveästi töitä jonkin eteen, niin ei sitä nyt voi enää lopettaa. Se on ihan totta. Koska tässä kohtaa on niin paljon jo käytetty tähän vaivaa ja aikaa ja resursseja ja verta ja hikeä ja kyyneliä, että no en mä nyt voi lopettaa. Nythän se on käytännössä täytyy, en mä voi lopettaa. Niin. Nyt voi sitten jatkaa itsensä nolaamista. Hyvä, että jatkaa. Kyllä. Mutta ei enempää jäppäämistä tosta enää, vaan mennään siihen, että mikä on se itse graalin malja, eli millä yksittäisellä sisällöllä sitten saatiin niitä parhaita tuloksia lopulta aikaan. Ja taas kerran, miksi me ajatellaan, että näin olisi mahdollisesti käynyt. Tämä on se mielenkiintoisin. Ainakin omasta mielestä. Kyllä. Kaikista tärkeimpänä on varmasti se tiivistys, että onneksi tuli tehtyä ja saatiin testattua erilaista sisältöä ja tuloksia saatiin sitä aikaa. Ja tuli myös jotain tuloksia, mitä arvioida, että se ei kaikki jäänyt sinne muutaman sadan näyttökerran paikkeille ja sitten olisi paha sanoa, että no ei tämä vaan toiminut. Niin, juu. Tämä oli hyvä, että näitä tuli näitä isojakin tuloksia, tai niin sanotusti tällä skaalalla isoja tuloksia. No tällä skaalalla, niin kuin vähän niin kuin tyhjästä aloittain. Niin kyllä, puhtaalta tosi pienestä lähet. Yksinkertaisuuden nimissä ajateltiin jakaa nämä semmoiseen yksinkertaiseen stuppilaiseen 3 pointtiin, eli top 3, ja mennään silleen yksi kerrallaan 3 ensimmäiseen sijaan eri videoiden toiminta läpi. Huomiona tähän kohtaan, eli jos katsot tätä videota taas niin kuin videomuodossa tätä podia, niin me laitetaan kohta tuohon pyörimään sitten pätkät niistä klipeistä, niin tiedät vähän, että minkälaisesta videosta on kyse. Ja jos taas kuuntelet podia pelkästään äänellä, niin saat sitten käsityksen videon sisällöstä puheiden kautta, koska niissä kaikissa puhutaan. Ja vaihtoehtona on mennä sitten someen kahtomaan itse ne videot sitten siitä, että ne on tuolla sosiaalisen median alustoilla kaikilla saatavilla. Meillä oli 3. sijalla komeilemassa video nimeltään Google Ads-virhe. Ja tässä lyödään nyt pyörimään pätkä siitä, eli paussi tähän. Näin yksi pilkku maksoi mun yritykselle turhaan noin 500 €. Laitoin siis kampanjan pyörii Google Adsiin viikonlopun yli ja no, mäpä näytän mitä kävi. Ja kampanja meni käyntiin budjetilla 500 € 50 sijaan. Mutta kaikessahan on aina hopeareunus. Menin ländärille, katsoin lomaketta, että olisi sieltä tullut tuloksia tietenkin, kun näin paljon on tänne saatu liikennettä ja budjettia käytetty. Lomake ei toiminut. Noniin, se oli siinä. Elikkä mites Ara, kerro vähän tästä videosta, minkälainen? Joo, tää pätkä kuuluu kategoriaan brändiä ja persoonallisuutta rakentava. Ja tää lähti tosi hyvin kertoa, Iikes Reelsin. Ja se keräsi noin 19 200 näyttökertaa. Ja tässä vuorovaikutusprosentti eli engagement-prosentti oli 0,41%, eli noin joka 250 näkijä vuorovaikutti sen kanssa jotenkin. No just näin. Kyllä. Elikkä ihmiset sai
tai näyttökertoja kertyi paljon, silleen se lähti hyvin kiertämään. Engagement-prosentti on aika alhainen. Se on alhainen, Näyttökerrat on IG:hen nähden muuten niin kuin kaikkeen historialliseen niin tosi hyvät. Kyllä. Miksi näin tapahtui sun mielestä? No, tää inhimillisyys ja muiden tekemät virheet, niin kiinnostaa ihmisiä ja aiheeseen on ehkä vaikea samastua, mutta mielenkiintoista kuulla, että minkälaisia virheitä muut ihmiset on tehnyt. Varsinkin kun kyseessä on raha. Varsinkin Kyllä, ja tämä oli se meidän oletus etukäteen, että nämä on hyviä siksi, että kun tein aikoinaan virheen, joka maksoi mulle tämän verran, niin Kyllä. ihmisiä kiinnostaa, että minkälaisia virheitä muut on tehnyt, koska onhan se nyt totta, että kaikista muista kun katsotaan, niin ajatellaan, että heillä elämä on täydellistä ja kaikki menee hyvin. Näin. Se on helppo samaistua. Kiitos tästä. Sitten toisella sijalla meillä taiteilee video nimeltä Secret Hack opiskelijoille, eli Googlen Notebook LM-niminen tekoälytyökalu. Ja seuraavaksi tässä pätkä siitä. Jos mulla olisi ollut tää työkalu, kun mä olin opiskelija, niin mäpä näytän. Googlelta on nimittäin saatavilla työkalu nimeltä Notebook LM, ja se on vieläpä täysin ilmainen. Katsotaan, mitä sillä pystyy tekemään. Voit esim. Laittaa tekoälyn tiivistämään aiheita helpommin ymmärrettävään muotoon, etsiä sen avulla lähteitä ja pyytää luomaan lähdeviitteitä. Luoda yhdellä klikkauksella matskuista esim. Audioyhteenvedon, ajatuskartan, raportin, opettelukortit tai vaikkapa harjoituskokeen. Ja sit mun mielestä vielä crazeimmät jutut on nämä infograafin tai PowerPointin eli diaesityksen luomiset. Mun mielestä tää on yksi aivan liian vähän huomiota saaneista työkaluista. Pääset testaa sitä itse täältä. Ja noin. Elikkä mikäs tässä sitten oli lopputulos? Joo, eli tämä pätkä kuului sitten tuohon informatiivinen kategoria. Tämä lähti tosi hyvin kertoon TikTokissa. Ja näyttökertoja tälle tuli 12 200 ja engage-prosentti oli 9,57. Ihan huima. Ihan hullu jotenkin. Eli noin joka 10 näkijä vuorovaikutti tähän videoon. Se on tosi iso määrä. Oikeasti. Niin mä sanoisin myös. Siis Joo. mä en ole ikinä tollaista videota saanut tehtyä, missä olisi noin hyvä engagement-prosentti. Kyllä. Että toi on tosi korkea. Se osuu aika äärimmäisen hyvin opiskelijoiden maailmaan varmastikin, kun puhutaan opiskelijoiden secret hackista, ja herätti selkeästi mielenkiintoa. Sitä tallennettiin ja jaettiin eteenpäin yhteensä yli 600 kertaa. Eli niin kun noista tykkäyksistä ja tallennuksista, jos vertailee, niin tallennuksia oli lähes yhtä monta kuin tykkäyksiä. Ja jos mietitään algoritmin näkökulmasta, niin tallennukset ja jaot eteenpäin, niin nehän on siis äärimmäisen hyviä merkkejä algoritmille siitä, että ihmisiä kiinnostaa tämä kontentti. Jep. Ja ne vielä ajattelee, että jotain muutakin voisi kiinnostaa tämä kontentti. Ne on vahvempia kuin tykkäykset. Niin siihen nähden tämä lähti oikein hyvin kiertää. Ja tämä oli niin kuin tiettyyn kohderyhmään. 12 200 ei ole mikään älytön näyttökertamäärä, mutta sitten se engagement on 10 pinnaa, niin se on kyllä todella kovaa minun mielestä. Kyllä nuo vuorovaikutukset on niinku kalliita, tärkeitä tuohon, että näyttökerrat vs. nämä kommentit ja engageit, niin on todella hyvin oikeasti. Just näin. Ja meidän mielestä yksi iso tekijä on tietenkin se, että siinä puhutaan sille tietylle kohdeyleisölle suoraan, eli opiskelijoille. Ymmärrettävästi, ja mainitaan muutamaan otteeseen totta kai, että tämä työkalu on ilmainen, joten se nyt sopii tämä maininta tälle kohderyhmälle hyvin. Mutta sitten mennään ihan siis siihen viimeiseen, eli ensimmäiseen sijaan. Ensimmäisellä sijalla, niin siellähän patsastelee tämmöinen video, jonka nimi on 50 € virhe, joka maksoi yritykselle noin 4500 €. Eli tämmöinen kämmi starttirahan hakemisessa yrittäjäurani alussa, tai tämän osakeyhtiöyritysurani alussa. Tässä pätkä siitä. Tein yritystä perustaessa 50 € virheen ja se maksoi mulle noin 4,5 tonnia. Se meni näin. Täysipäiväinen liiketoiminta voidaan katsoa alkaneeksi siitä hetkestä eteenpäin, vaikka olisit yhtä aikaa ollut täysipäiväisissä palkkatöissä. Mun tapauksessa täysipäiväistä liiketoimintaa oli siis se palkkatöiden ohessa myyty 58 €. Tiedän, että ilmaista rahaa ei ole olemassa, mutta jos suunnittelet yrittäjäksi lähtemistä ja haluat ilmaista rahaa, niin jätä mieluummin se 50 € myymättä, niin saatat säästää pitkän pennin. Näin. Mihinkään osa-alueeseen minkälaisia tuloksia tällä videolla sitten tuli? Joo, tämä pätkä kuuluu taas tuohon brändiä ja persoonallisuutta rakentavaan kategoriaan, ja tämä lähti myös TikTokissa erittäin hyvin liitoon, ja tälle tuli näyttökertoja 28 400. Se on yli puolet koko TikTokin näyttökerroissa näillä kaikilla videoilla. Se on ihan hyvä määrä, joo. Tässä oli sitten vähän pienempi engagement-prosentti, ja se oli 2,05. Eli noin joka 49. näkijä vuorovaikutti sen kanssa jotenkin.
Ja toi 2% engagementti on niin kuin aika semmoinen lähempänä normia, sanotaan. Kyllä. Ja tässähän just olisi vähän voinut miettiä, että kumpi näistä top 2 olisi ollut tämä ykkönen, mutta kun toista kuitenkin kommentoitiin ja jaettiin ja niin paljon, mutta päädyttiin sitten tähän, että tämä on se ensimmäinen. Tämä on se ensimmäinen. Mentiin ihan tuolla niin kuin näyttökertamäärällä, plus tässä oli siis yli 5-kertainen määrä enemmän kommentteja tässä videossa. Ihmisiä kiinnosti tuo aihe tosi paljon. Siellä tuli itse asiassa ensimmäinen vihakommentti jopa itselleni ja oli ihan älyttömän innoissa, niin pääsin monottamaan takaisin siihen oikein hyvää jekkua. Niin vitsi miten hyvä. Tämä Ragebait-konsepti on itselle tosi mielenkiintoinen. Sitä pitää vähän yrittää jotenkin saada ihmisiä heräämään aina. Niin, mutta siis joo, sillä oli yli 2,5 kertaa suurempi näkyvyys kuin tällä toisella, niin siksi me päädyttiin tekemään. Kyllä. Tekemään niin, että tämä on nyt ykkönen. Näin. Ja tässä tämä on malliesimerkki siitä, että ihmisiä kiinnostaa se huukki. Sillä saadaan ihmiset katsomaan tätä videoa. Ja just tämmöinen, että mennään henkilökohtaisiin ja persoonaa muokkaaviin juttuihin. Niin se on. Siinä avataan virhettä, joka on jälleen kerran rahaan liittyvä. Kyllä. Ja ihmiset saa siitä niin kuin kiinnostuksen heräämään ja sitten vielä kommentoimaan tosi ahkerasti omia kokemuksia, joka ruokkii sitä algoritmia lisää. Kyllä. Eli kun siellä alkaa siellä kommenttikentässä ihmiset käymään keskustelua ei pelkästään minun kanssa, vaan toistensa kanssa, niin siis se on oikein hedelmällinen maaperä saada joku video liikkumaan eteenpäin tuolla algoritmissa hyvin. Niin ei ihmekään, että tällä oli eniten niitä näyttökertoja. Ruokkinut sitä algoritmia. Kyllä, tosiaan. juuri näin. Toi on hyvä termi, toi ruokkia algoritmia. Kyllä. Se sopii oikein hyvin tähän yhteyteen. Mutta sitten niin kuin koontina, niin jos tiivistää tätä yhteen, niin minkälaista voisi sanoa sen olleen? No, videoiden suoriutumissa oli suuria eroja niin kuin alustojen ja sisältöjen välillä ja tietyt videot toimi paremmin eri kanavilla ja Se on just näin. hyvin aiempaan verrattuna. Niin, siis verrataan siihen, että mistä se lähtökohta oli, niin siis se, että mietitään nyt seuraajamääriä, niin eihän ne mitään päätä huivaavia ole. Ei. Mutta tämä on pitkää peliä tämä some. Että harvemmin tulee niitä niin kuin silver bulletteja, mitkä vie breakthrough niin kuin ihan suoraan. Ja sitten vielä kun tämä on hyvin niche, hyvin ammatilliseen kulmaan painottuva tämä niin kuin henkilöbrändi, niin kyllä ihan eri silloin. Mutta silleen ihan hyvin yllättyneitä tässä ollaan, että kuitenkin tuli noita näyttökertoja ja vuorovaikutusta noille videoille. Kyllä, ehdottomasti. Ja sitten vielä lisäyksenä tältä kotistudiolta huhtikuussa 2026, niin kyllä on tässä 3 kuukauden aikana näillä eväillä, mitä tästä projektista jäi käteen, niin on saatu hyvää kasvua aikaan kyllä somealustojen näkökulmasta. Et siellä on ehkä tämmöisinä keskeisinä nostoina, niin TikTokissa on se seuraajamäärä kasvanut sieltä alle 200 yli 1000, Instagramissa samojalle 200 lähes 500 ja YouTubessakin on saatu sitä tuplattua se seuraajamäärä, vaikka se nyt on aika pientä kuitenkin. Tässä huomaa selkeästi sen, että kun toi prosessi tuohon, että minkälaista se sisältö on ja millä tavalla se on tuotettu, alkaa muodostumaan semmoiseksi monistettavammaksi ja sitä on helpompi luoda ja sitten myös sen sisällön tärkeimpien elementtien, kuten vaikkapa huukkien, call to actionien ja sisällön siinä niinku kesken sen niin kuin huomion ylläpitämisen taito kehittyy koko ajan video kerrallaan, niin sieltä alkaa myös tulla tulosta pikkuhiljaa. Mutta tämä on pitkää peliä, kuten tuossa aikaisemmin sanoin, ja se on huomattu ehdottomasti, että välillä joku floppaa, vaikka luulisi, että se toimii. Välillä taas päinvastoin joku, mikä ajattelisi, että se ei toimi yhtään, saattaakin olla se, mikä oikeasti lähtee ja tuottaa tuloksia. Ne tulokset tarkoittaa siis totta kai seuraajamääriä ja tykkäysmääriä, kommentointia, jakamista, suosikiksi laittamista, kaikkea mahdollista, mikä riittyy jollain tavalla tuohon some engagementtiin ja siinä kasvamiseen, mutta sitten ihan niitä ns. Oikein elämäntuloksia ja liiketoimintaan vaikuttavia tuloksia, niin niitäkin on itse asiassa myös tullut, eli yhden kaupan tuolta TikTokin puolelta onnistuin tekemään juurikin somesisältöstä jatkumona, eli tuli kommenttia videoon, laitoin YVtä sen pohjalta, otettiin palaveria ja sovittiin sitten siitä eräs koulutuskokonaisuus, pieni vielä tässä kohtaa kylläkin, mutta ihan siis konkreettisesti liiketoimintaan vaikuttavaa tulosta on saatu siinä sometekemisen kautta aikaan. Ja lisäksi parissa eri yhteydessä jopa on maininnut asiakkaiden toimitusjohtajat, että ovat nähneet sisältöä, joko podcastia tai somevideoita, ja sieltä puolella on tullut positiivista palautetta siitä, että on ilo nähdä, että löytyy tämmöistä niin kuin intohimoa ja kiinnostusta ja mielenkiintoa tarpeeksi tehdä tällaista sisältöä ihan täysin niin kuin
voisi sanoa omaksi iloksi tonne muille katsottavaksi, joka viestii siitä, että on niin kuin luotettavampi henkilö. Ja ihan selkeästi niin kuin on huomannut, että siitä saa semmoisen helposti lähestyttävämmän kuvan minusta henkilönä, koska minähän myyn omia palveluitani tässä digimarkkinoinnin kentässä. Joten ehdottomasti tämä sisällöntuotanto on ollut niin kuin positiivinen asia kaikin puolin katsottuna, ja tämä on vasta alkua varmasti siitä, mitä tulevan pitää. Ja sen takia tästä on hyvä jatkaa eteenpäin. Yhteenvetona käytännössä tästä projektista käteen jäänyt oppi, mitä Artun kanssa duunailtiin, niin ehdottomasti ollut hyödyllistä, ja siitä on saatu paljon arvokasta kättä pidempää tähän sisällön tuottamiseen, ja varmasti jatkossa tulee kehittymään entisestään tuo sisällöntuotannollinen puoli kaikkien somealustojen ympärillä. Eli suurkiitokset Artulle tälleen jälkeenpäin sanottuna, ja hypätään vielä loppupodin pariin. Sitten tietenkin vielä loppuun niin kysyn tietenkin, että mitä tästä projektista jäi sulle käteen, Artu? No ehkä eniten se, että tässä niinku opittiin oikeasti paljon. Mä opin sulta, sä opit multa, että tämmönen, eihän mä ole someen niinku periaatteessa ennen muuta kuin YouTubeen ladannut jotain niitä pelivideoita silloin nuorena, mutta tämmönen, että on opittu kaikesta tosi paljon, ja sä oot varmasti myös multa oppinut jotain. Kyllä, mä oon oppinut sulta myös aika paljon tässä. Mä sanoisin niin, että videoiden luontiprosessia saatiin kehitettyä ja vakioitua siten, että mä voin nyt niinku semi-helposti, tälleen niin kuin omatoimisesti toistaa sisällön tuottamista pienemmällä kynnyksellä kuin mitä se on ollut aikaisemmin. Ja sen lisäksi myös sitten se videoiden editointiprosessi vakioitu myös hyvin paljon. Eli käytettyjä työkaluja, jos nyt listaa äkkiä tässä, että mitä tähän nykyiseen prosessiin on yksinkertaisuudessaan kuuluu, niin on toi iPhone, ihan siis kuvaamiseen. Sitten on mikrofoni, ja ne on nämä rodet yleensä, millä kuvataan. CapCut Mac-versiona, eli käytän sitä tuossa läppärillä, editoin ne videot sillä. Sitten käytän Adobe Podcastin kautta ääniraitojen parantamiseen AI:ta. Siellä työkalussa, CapCutissakin voi parantaa ääntä AI:lla, mutta mä oon huomannut, että se ei vaan yksinkertaisesti ole niin hyvää mitä sitten tommonen Adobe Podcast, joka on juuri siihen tehty. Ja sitten vielä Opus Clip-nimistä työkalua videoiden tekstittämistä varten, eli video laitetaan sinne ja AI tekee tekstit ja sitten ne vaan tsekataan ja pum pum, video valmis. Voi vaikka postaa suoraan someen sieltä, jos haluaa. Hyvin simppeliä ja helppoa, kun sitä on toistanut paljon. Kyllä. Ja sitten tällaisella niche eli niche-alalla huomattiin, että sisältöön täytyy puhua ymmärrettävästi yleisölle, että kun esimerkiksi silloin kun mä katsoin näitä sun videoita ennen kuin alettiin tekemään tätä hommaa, niin mä huomasin, että eihän mä ymmärrä kaikkea, mistä sä puhut. Niin tätä ollaan käyty läpi sille, että asiat pitää selittää silleen ymmärrettävästi kaikille, että ymmärretään. Vaikka se olisi sulle ihan todella yksinkertaista ja helppoa, niin kaikki välttämättä ymmärrä. Kyllä. Ja tämä on opittu tässä myös. Ehdottomasti. Helppo on sortua semmoiseen jargoniin ja niin kuin tämmöiseen ammattispesifiin sanastoon, joka mulla on joka päivästä ja mun päässä niin kuin make sense, mutta se ei ole kaikille sama. Ja jos se haluaa samaistuvan sen sisällön suurempaa määrää ihmisiä, niin silloin on pyrittävä yksinkertaistamaan. Projektista mun mielestä jäi sitten, jos vielä lisään tuohon, niin mitä jäi käteen, kokemusta noista toimivista huukeista ja editointikikoista siinä, että mä voin esimerkiksi käyttää jopa joitain huukkeja uudestaan, mitä me nyt tehtiin tuossa, koska ne oli niin hyviä siinä nähden, että videot on lähtenyt heti käyntiin hyvin. Ja muutenkin toistaa sen toimivimman tyyliset huukit niin kuin erittäin helposti itse toteutettuna, eli en tarvitse siihen jeesiä joltain toiselta, että niitä voi tehdä. Jep. Sitten pienillä editointikikoilla siitä saa vielä vähän enemmän huomion kiinnittävän siihen alkuun esim. Zoomeilla ja niin edelleen. Niin. Se on just tämä. Kyllä. Ja mä lisään tuohon yhden, mikä jäi vielä välistä. Opittiin se, että kun nuo algoritmit toimii noissa somealustoissa vähän silleen, että eihän se syötä sitä ihan minne sattuu kaikille kansalle suoraan sitä videota, vaan jos oot ikinä postannut mitään sosiaaliseen mediaan, niin lyhytvideoita, niin huomaat, että sinne tulee se joku muutama 100 näyttökertaa alussa. Se somealusta käytännössä ns. Testaa sen kontentin toimivuutta johonkin pieneen testiryhmään ensin, katsoo, että meneekö se siellä ihan täysin huti. Jos se menee siellä ihan täysin huti, niin siinä kohtaa on ikävät paikat ja huomaat, että no se video ei lähtenyt sitten yhtään ollenkaan minnekään. Se ei näytä sitä enää eteenpäin sitten pitemmälle. Ja tässä kohtaa
tullaan takaisin tuohon huukkiin liittyvä juttu siis siinä, että se huukki. Se on, niin kuin, se on yksi on tärkeimmistä tärkeä. jutuista Se on noissa lyhytvideoissa, koska ihmisten keskittymiskäyrä on niin lyhyt nykyään. Se on nopeaa gratifikaatiota, niin jos et sä saa sitä huomiota ja sit ansaitse sitä, niin sitten se alustakin on niin, että no ei me sitten näytetä tätä videota eteenpäin. Tän on huomannut itsekin omalla kohdalla, että jos se video olisi ekan 3 sekunnin kohdalla mielenkiintoinen, niin mä saatan skipata sen suoraan. Kyllä. Niin sanottua doom-scrollaamista taas. Että, Kyllä, siksi nimenomaan mekin keskityttiin tähän, että tehdään oikeasti hyvät huukit. Kyllä. Kengiä vähän kiinnostaisi. Kyllä. Sen koukun täytyy olla siinä ensimmäisen 3-5 sekunnin aikana semmoinen, että ihminen on sille, että mä annan tälle hetken aikaa ja katson tätä pitemmälle. Ja se voi olla todella monen tyyppinen erilainen, mutta se, että siihen keskittyminen ja huomion kiinnittäminen on äärimmäisen tärkeää. Se jäi tästä ehdottomasti käteen. No ja sitten tietenkin tällainen yksi pikkujuttu, että mä saan tästä opparin viimein tehtyä ja toivottavasti valmistun koulustakin tässä sitten. Joo, se on no pienin hyötyhän tuo, mutta siis silleen niin kuin hyvä, että saatiin tehtyä ja saat tuon pois alta ja pääset vihdoin tsekkailemaan työelämän hienouksia. Joo, kyllä ja sitten mä oon tosi ylpeä tästä meidän prokkikista. Hieno saatiin tehty. Kyllä. Tässä tulee ihan tippalinssiin. Toi. Ollut niin suuri saavutus nyt tämä homma. Ja toi ei ollut sarkasmia, vaan oikeasti tosi siistiä, että saatiin tämä tehtyä. Kyllä. Oikein hyvä projekti. Mutta tosiaan kaikista suurimpana juttuna oli se, että Ara sai tämän opparin nyt tästä tehtyä. Ja saatiin hänet pian koulusta ulos tänne luovalle kentälle. Toivottavasti. Luovan kentän kovaksi sanaksi kasvamaan, niin se on ihan mahtavaa. Tässä kohtaa mun on pakko sanoa, että kiitos Arttu ihan tuhannesti, että tulit tekemään tämän projektin mun kanssa yhdessä. Se oli todella hupia. Meillä oli todella mukava viikko. Oli tosi mukava vanhan ystävän kanssa päästä tälleen intensiivisesti tekemään hommia. Ja kiitos siitä, että tulit vierailemaan tänne podiin vanhan sedän vieraaksi. Kiitos. Kiitos kun pääsit paikalle. Lopuksi, niin mistä kaikkialta sut löytää ja miten sun voi olla yhteydessä, jos siihen on tarvetta tai halua? No, mut löytää varmaan helpoiten niin Instagramista @arasta ja oikeastaan muualta sitten saa kysymällä Instagramin kautta. Siitä kautta. Sitä kautta. Joo, kuulostaa hyvälle. Näillä me päästään eteenpäin ja pystytään laittaa sut koulusta pihalle ja pystytään viimeistelemään tosiaan se sun oppari ja päästään jatkamaan kevättä pidemmälle. Hyvä, mut kiitos Arttu. Kiitos. Arasta ja Arakonda. Ja kiitos kaikille kuuntelijoille. Tällä kertaa tällaista. Palataan taas ensi kerralla asiaan. Kiitos.